lähikarttaa, niin, niin se jossain täällä. You're an Eterna, aren't you? Your ears, they, Dead giveaway. I mean no offense, really. I'm just, well, curious. Anarum? But that must have been horrible. I heard that Eterna don't have any rights in Anarum and are treated like animals. I see. That's so unfair. I'm glad it's different here on Enderal. You know, once this chaos in the world is over, I want to go travel myself. Who knows? Maybe a captain will hire me as a deckhand. Joo, mä anyway, suosittelen sitä matkustamisen muotoa mieluummin kuin salamatkustamista. Missähän? Tässä on joki. Mylly. Tuolla on jotain. Hyvin, hyvin perinteinen keskiaikainen melodia oli tuolla. Madame. Tää on tää risteys. Mites täällä näin? Täällä oli jotain tulta ainakin. Pakoan kylässä siis seppä on olla, muuten se ei toimi. Aitotalo. Mites mä... Sääli, ettei saa tota... rautatikaria tehtyä, kun tässä oli Skyrimissä semmoinen kikka, että kannatti tikareita tehdä hirveä kasa, koska niihin meni vähiten materiaa ja niistä tuli suhteessa enemmän kokemusta. Katsotaas. Ai spare partseja menee näihin varusteisiin. Oho. On. Pitikö täältä smelteri löytää? Taisi pitää. Noniin. Haluatko tehdä terästä? Kyllä, haluan tehdä terästä. Se on näköjään sekoitemetalli tässä. Varaosat ottanut mukaan, mutta silti niinku niistä kyllä hirveesti oo.
kukaan kalliita nuo spare partsit oli. Nyt on tietysti yö, niitä ei saa kyllä varmaan mistään. Nahkaa kans niinku. Mä oon mennyt kaikki nahkat paus myymään pois. Jotain tehdä ja tää taitaa olla kyllä kaikista kustannut tehokkain. Kokemusta tulee. What do you want? Hello. Well, well, well. Haven't I seen this fair lady before? How about a sip of wine? Huh. Here you go. So, are you ready for our little journey? Jesper likes that. It seems that Riverville's Myrid's injured, so we'll have to go by foot. Uh-huh. Well, that's just how he is. Always talking. Oh, right. You wouldn't know that since you're Naramese. Myrids are giant flying creatures. Quite nasty when wild, and quite useful when tamed. You can find Myrid towers all over Enderal. And for a small fee, the keepers and their Myrids can take you from point A to B in no time. But, as I said, Riverville's Myrid's injured, so we'll have to walk. Lentäviä petoja. Splendid. Let's wait until nightfall, though. That way it's less likely we'll run into an ambush in the pass. One more thing. You seemed quite fond of your new magical talents. In battle, I mean. I take it you're more of an arcanist type then. Am I right? I knew it. I'm asking because I was in the market just now stocking up on provisions and I got myself some new reading material. Here. I think you might find this useful. Okei, taistelutaidot nousee ainoastaan kirjoja lukemalla. Onko se kaikki? Täytyy selvittää. Okei, joo. Okei, crafting pointsit ja learning pointsit on eri asia. The Arizalian in my bed. Sensual confessions of a vagabond lady. Uh-huh. Games 1 and 2. You know, for the lonely nights. Uh-huh. Jokes aside, these are learning books. From arcanists or masked defensors, depending on what you read. You know how to fight. But if you want to get better, you have to enjoy reading these once in a while. You're welcome. Then off we go, I'd say. You go on ahead. Just take the route leading north out of Riverville. It'll lead us straight to the mountain pass.
just got a new delivery of ale. Anyone? Huh? What do you want? Ei mennä. Toi ei välttämättä ihan kiva kohtaaminen. Okei. Taverna ja bandiitteja. Jaha, tämmönen kohtaaminen. Sulla oli Claymore jopa. Onpas arvokas. Hylätty taverna. No joo. Miespari nyt haluaa olla lähellä. Eväshetki täällä oli menossa, kun tultiin. Pystyykö huilua soittaa? Okei, ei pysty soittaa. Se on vaan arvokas. Tuo katsottiin. Sitten yläkerta. Tämmönen kohtaaminen.
Ei ihan voitu. Okei, siellä on peura. Se oli ihan hyvä. Hyvä metsästys. Kumpikohan näistä nyt oli se? Se on tämmönen serpentiinipolku vuoriston halki. Hang on a second. Quite the sight, isn't it? It's moments like these that make life so damn worth living. This place was once a trading post, in case you're wondering, but it's been deserted ever since the isolation. Mikä on isolaatio? Yeah. That's what we call the decree that was made 30 years ago here in Enderal. Simply put, the order decided to reduce their trade with other countries of the civilized world to a minimum. Yeah. Not a very economical choice to make, but that was roughly the time when the Lightborn Eridan left Nerim. The order was probably afraid something similar could happen in Enderal. You know, open harbors quicken the exchange of information, which in turn quickens rebellious thinking, and so on. Since the decree, trading in Enderal has been subject to very strict regulations, and only the wealthy can still afford things like Termitralian wine or Kalayan spices. Anyway, since then, a lot of once flourishing trading posts have closed down, such as the Three Rivers Watch down at the Sun Coast, or this one. Yeah, if you want to take a look for yourself, feel free. If not, let's push on. We still have a good march ahead of us. Mielenkiintoista. Aha. Tänne me opetella tämän kirjan sitten seuraavaksi. Kyllähän mulla näitä on vielä. Pitäisi olla tarpeeksi pisteitä ihan näihin kaikkiin. Sä todellakin haluat olla lähellä. Ja niinpä tietysti heti. Ei pahalla, mutta en tykkää hämähäkistä. Ambrosia, jees. Dream Eater.
Tuo on arvokas kyllä. Höyhen ei niinkään. Kerättäviä löytyy. Still alive? Good. Let's go. We shouldn't waste any more time. Mitään taakse jätetty. Suunnilleen oikea suunta. No joo, totta. Haluatko nukkua ulkosella vai niin kuin talossa, jossa on hämähäkkejä? Ei sulle tuo. Jyrsinyt jonkun matkalaisen. No, ei oo mitään vaarallisen näköinen silta muuta. Over here now. I need your help. It's urgent. My brother Alva, he's up the hill in that camp by the fire. But it's his turn to take watch, and I'm bloody freezing out here. Tell him to come here right now, else I will go back to Ark without him. Ihan kunnon leiri täällä. Täällä on hyvät olosuhteet tässä. What do you want? Get lost. There's nothing for you to see here. Or does he know? Then listen up, pal. Since we've come here, that fat bastard has done nothing other than get plastered. Tell him that until he's sober, I won't move a finger whip from this fire. Näillä on täällä oma riita. Vilkaisen vaan sisään. Hälytykset ja kaikki.
I'm drunk, because this idiot made me wait out here for hours. If it weren't for him, we would be on our way back to Ark already. Tell him to move his fat ass over here right now. No, meillä kun ei riitä tilanne. Oh, did he know? Well then, you tell him that what he wants interests me as much as the color of his fucking balls. Tuleeko vaan tästä muuraa kohta? What? Alright, that's it. Go and kick that bloody moron's ass. Give him a knuckle sandwich. Smack him in the gob. Spank the living shit. Ah, you know what I mean. R.E.S. on my responsibility. Okei, ei mieltä. Nää on niitä hyviä ideoita. Oh yeah? Well, I'd love to see that. No niin. Ei ollut kuolemaan asti taistelu. Siinä good, that will teach him a lesson. Here, take this for your help. Teillä on ongelmia. We'll need to take a nap. Se on seuraavana aamuna vähän vihainen ehkä. Blazes, what idiots. Welcome to the Andralian people, fair lady. Huh? Keep your chin up. Ihan käsittämätöntä. Mulla on kyllä raskasta panssarin, mutta toi hiippiminen ei onnistu oikein senkään ansiosta. Niissä lähtee karkuun. Mielenkiintoiset maisemat täällä kyllä. Ei oo sentään peikkoa sillan alla. Nyt toi me nähtiin. Kittava suusi. Now come on. Don't make it so easy.
täällä ollut. Oho. Täällä on joku nekromaanikko ollut. Selkeä, mihin se meni? Tässä on jonkinlainen veneonnettomuus ollut ilmeisesti. Jotain kivaa sen tän löytyy. Täytyy joku päivä varmaan kokeilla niin näitä kaikkia loitsuja mitä mulla. Tässä saattaa olla kätevä jossain vaiheessa. Scripti. Bandiittilinnake. Vitu varmaan tuo ylhäällä. Okei, eli. Jespari otti osumaa. Jespari hoitelee sen siellä. Joo. Kuulosti vähän siltä. Manaa voisin ottaa kyllä. Ei ihan taidot riittänyt äsken tohon. Niin sanotusti kudit rupes loppumaan, mihinkä se Jesparinen meni. Oho.
No kiitos. Ja sinä pelästyit minut. Korona ja täysyys, kiitos. Katson, onko täällä mitään mielenkiintoista. Aha, tuossa on tommonen. Alright, eli... Tästä pääsis... Yli tonne, jos haluais. En tiedä mitä hyötyä siitä on, mutta niin... Kaveri seuraa, jos häntä kiinnostaa. Okei, niin on ollut ihan hyvät olot täällä. Tätä ei voi ottaa. Tiputan taas nyt ihan oikeesti nää roskat pois hetkiä. Joo. Okei, akseen. Onko toi nyt puunhakkuun? Puunhakkuuseen tarkoitettu vai ei? En ole ihan varma. Etäisyys. Joo. Oh. Tuossa on kirja, mutta onko se... Tämä oli ihan... Teräskärkisiä nuolia. Joku on polttanut tai kasannut tuhoutuneet kirjat tuohon noin. Ja tänne on tehty vähän. Mä oon tarvittu tää itsensä lukee. Hunting longbow. Itse asiassa... Mä täällä on lisää tuonne. Ja ice claw. Kannattaa tutkia. Kannattaa tutkia. Nam nam. Vainko on 8. Eli tää on kevyempi ja parempi. Kyllä kiitos.
Toi on muuten iso rapu. Jaha, aamu tulee. Jonkinlainen pomo, hirviö tai vasta. Eager to explore, aren't you? Take your time, I'll wait. I can use a break anyway. Se kuulin epäkuolleen äänen ja sillä että mä taidan jäädä tähän. Ymmärrän. Pitäisikö tutkia pimeä luola totta kai. Sepäs tuli päälle nopeasti. To flee. Okay. Chillaa vähän. Mua taitaa olla varaa. Tilaa kantaa. Tota me tarvittiin. Vähän maksaako vaivan? Nyt voisi syödä kiitaan itse asiassa. Tuo näköjään toi ei ole toiminnassa. Niin vähän puuta. Hopeaa. Toi meillä on.
Okei, pelottavia ääntä. Tuolla on teräsmiakka, ai. Noni, viimeinkin. Nääkin on ihan käteviä. Pelottavia ääniä. Jasperi vaan siellä sillä aikaa niin odottelee ja vetää tupakkaa, kun niin kuin mä käyn tappamassa vuoren sisältä kaikki mahdollisen. Tää on kyllä tämmönen... Okei, se on toiselta puolelta on lukittu. Mennään. Tämä on ihan julmeton kokoinen toi mutarapu tuolla alhaalla. Sen parempi jousi ainakin on hyvä. Näitä ilmaisia nuolia löytyy sen verran paljon, ettei ole, niitä voi oikeasti tuulata. Keep your chin up. Alkoi ärsyttää toi. Teksti jäi tohon. No. Paniikki. Mehiläispesä tuosta saa hunajaa. Sori, kaveri jo. Tämä on aika väkivaltainen tapa mennä vaan iholle, mutta se toimii. Sori siitä nuolesta. Okay,
tämä taitaa juurikin olla. On siinä arkkilukea. Täällä oli jonkun leiri. Who'd you learn that from, your grandmother? From you! Jaha. Eikä mitään hyödyllistä. Yksinäinen rosvo. Tai vartija. Vanha linnanraunio. Vanha tulli. Joo. Näyttäis olevan, että näissä paikoissa on aina jotain. Tää toimii ihan hyvin kyllä. Kun jos mä jäädyttäisin sen, niin... se hidastuisi, niin. Way too easy. Makialla se onnistuu. Missä ne manasienet oli? Tässä. Se nyt ihan heti tuot kuitenkin. Okei. Okay. Muutama hengenveto ja... täällä on vähän kaukana. Joo. Ai niitä on enemmänkin. Kaikki palaa. Fuh.
ei kanna oikein tonne asti. Mennä niinku sitten syrjään. Ja nyt tulla takaisin, tietysti just kun mä... Joo. Okei, nyt mä juon kyllä taikajuomaa. Lisää tulee. No, sinun kunnon ansa. Ei ole kovinkaan arvokas. Tuosta vaan ei välttämättä pääse ylös. Ha. Katsotaan nyt tuota hintaa, niin tämähän alkaa olla ihan kannattava. Täällä olisi semmosia, mitä voisi ihan oikeesti heittää menemään. Mä en itse asiassa tiedä, mihin tätä tarvii. Muuta kuin, että se vie yhden sun 5 kiloa. Eiköhän sitä löydy sitten jostain. Jaha. Mitä se tiitä? Kannatti tutkia. Taas kerran, kannatti tutkia. Ratcatcher on ollut itse asiassa tosi hyvä.
Okei. Toi ei näytä kovinkaan hyvältä tuolla. Joten... ihmisen paras ystävä on kummitussusi. On kaikkea kivaa kyllä täällä. Itse asiassa ihan hyvä juttu. Tapa. Tuo suusi hukka vaan on huonossa kunnossa. Se.